Mä oon Yli-Houhala Pekka ja oon toinen tämän ravintola Siipiviikkojen perustajista. Ja Siipiveikot ravintola on avattu vuonna 1993 Aleksanterin kautta. Koko idea lähti silloin vuonna 1984. Mä menin Amerikkaan. Se mun kaveri oli muuttanut sinne ja hän kehui siipiä kovasti, että ne oli jotain ihan käsittämätöntä. Ja sitten niitä ruvettiin, sitten käytiin siellä syömässä ja nehän kolahti aika nopeasti. Mutta kyllä me siellä Jenkeissä vielä, kun niitä ekana syötiin, niin ekana aloitettiin mediumilla. Sitten otetaan vielä 10 hottia ja sitten jälkiruoka otetaan nyt vielä vaikka ekstra hottia. Sitten, se oli melkein sama juttu joka kerta. Että siihen tuli sellainen himo, että siellä tarjoilijatkin tietysti tunsi, kun käytiin 2 kertaa päivässä, niin ne nyppi sitten jo niin kuin höyhenien olkapäiltä, että kohta rupeaa kasvaa höyhenpeite meillekin, kun niin usein käydään siellä. Siellä oli monet muutkin suomalaiset käyneet niitä syömässä ja kaikki ihmetteli, miksei näitä koko ajan niin kuin Suomeen tuo, ja että varmaan tällä voisi vaikka elääkin. Ja me sitten vuonna 1990 niin lähdettiin sellaiseen ravintolabisnekseen mukaan, ostettiin lounasravintola Lempäälästä ja siihen sitten päätettiin kokeilla niitä siipiä ja siitä sitten lähti. Sitten siellä Lempänän mainiimessa, niin kun me ei tiedetty yhtään miten ne siivet tehdään, niin me kaadettiin se kallona kastikemäärässä isoon kattilaan. Sitten pantiin sinne, kaadettiin siipiä sitten monta kiloa. Keiteltiin niitä siinä semmoinen varmaan puolisen tuntia. Ja sitten oli kavereita syömässä, niin kaikki tykkäsi niin pirusti. Että sitten kyllä itse ei näitä kyllä näin varmaan kuullut tehdä, mutta hyviä ne oli silti. Sitten me ruvettiin jostain rupesi löytyen tietoa, että miten ne siivet pitäisi kypsentää. Me siinä Lempälässä myytiin niitä varmaan joku vuoden verran ehkä. Et kyllä me saatiin ihan hyvä alku siitä sitten. Ja sitten päätettiin muuttaa tänne Tampereelle. No kyllä siinä jonkun aikaisesti ihmiset miettivät, miten niitä siipiä voi, niin onko niissä niitä sulkia ja mitä syötävää niissä siivissä ja miten niitä syödäänkö niitä veitsellä ja haarukalla. Ja että kyllä siinäkin sitten meni, että käsinkö niitä syödään. Ja kun eihän meillä ole periaatteessa ollut edes mitään ruokailuvälineitä, ainakaan alussa. Että sanotaan, että se oli, niin kuin, se oli Jenkeissäkin silloin 80-luvun alussa, niin se oli sielläkin vasta niin kuin alkamassa. Mutta nämä suomalaiset jääkiekkopelaajat, jotka oli siellä käyneet, niin ne oli, se oli niin kuin sen porukan juttu sielläkin. Ja ne oli käyneet niitä siellä syömässä, niin ne tuli sitten automaattisesti meille, kun tämä oli ainoa paikka, mistä niitä sai täällä. Ja sen takia se oli niin kuin jääkiekkomiesten juttu. Ja sitten samaten raviporukka, johon mä itse silloin kuuluin, niin se oli toinen siinä alkuvaiheessa. Niitä oli tosi paljon. Yksi kaveri, joka asuu Turussa, niin meni Porin raveihin ja ajoi Lempäälän kautta. Joskus jopa vielä mennen tullen, että pääsi syömään siipiä. Että se oli niin kuin, se antoi vähän uskoa siihen, että kyllä tämä jollakin tavalla koukuttaa. Se tarkoittaa varmaan Harja ja minua ja sitten ja meidän asiakkaita, että koska me niin kuin ajatuksenahan meillä oli, että nämä siivet ne koukuttaa ihmiset, niin kun, että siitä tulee semmoinen tietynlainen ryhmä, niin siitä, se nimi lähti vähän niin kuin siitä sitten. Ja ajateltiin, että kun me ollaan suomalainen firma, me laitetaan suomalainen nimi, että lähdetään sillä liikkeelle. Ja kyllä se vähän oudolta tuntui silloin alussa, kun Siipiveikot nimi, mutta nykyään se on jo niin kuin ihan, tai siipparithan se on niin kuin kansankielessä. Niin. Että ihan hyvä valinta. No ei todellakaan, että mehän aloitettiin silloin, että mehän aloitettiin ihan
ihan niin kuin nollasta, 200 oltiin töissä, ei palkattu ketään, kun ei tiennyt yhtään, miten tämä lähtee. Ja niin tuossa oltiin varmaan, ensimmäinen pari viikkoa oltiin 200. Sitten kun rupesi pikkuhiljaa asiakkaita tulee lisää ja lisää, niin sitten niin otettiin vasta ensin, että mentiin ihan niin kuin sen mukaan, mitä oli kysyntää. Niin ei lähdetty soitellen sotaan silloin alussa. Et kyllä se, kun ajatellaan mustan makkaran rinnalle tullut, niin kuin, tullut siivet, niin se on aikamoinen. Musta makkara on kuitenkin täällä myyty nimittäin aika pitkään. Kaikki tietää sen. Että, johan tietysti 26 vuotta, niin se on pitkä aika. Ja yhtä tuotetta, että meillä ei ole, niin kuin, ei ole tarvinnut niin kuin brändiä muuttaa sen takia, etteikö olisi kauppa käynyt, että siinä mielessä. Pikkuhiljaa siitä rupesi ravintoloitsijat kiinnostumaan tästä niin kuin tuotteesta ja sitten kysyvät ostaa meiltä kastiketta ja me ruvettiin sitten ihan myymään sitä niin kuin muille myös. Sehän on nykypäivänä meidän iso osa meidän liiketoimintaa. Meillä on asiakkaita ihan Hangosta ihan Inariin asti niin sillä välillä. 2012 ruvettiin pakkaan vähittäispakkaukseen sitten niin kuin tuonne vähittäiskauppaan. Senkin lähti ihan asiakkaiden kyselystä, että voisiko sitä saada. Ja sitä on nyt sitten tehty siitä lähtien. Prikulleen sama tavara. Välillä pakataan pikkupulloon ja välillä isoon kannuun. Ja tavara on sama koko ajan. Nyt meillä on ihan sama reseptiikka on nyt sit ihan siitä lähtien, mitä ollaan tuolla Nokialla oltu. Niin. Isoja määriä tehdään kerralla ja sitten pakataan ne. Kyllä se on se siipi on samanlainen, että se on riittävän pieni. Et siinä maistuu niin kun se kastike maistuu riittävästi ja sitten siinä on hyvä se suutuntuma, että se on vähän rapea. Kyllä se periaatteessa on, että jos se on liian iso tai liian pieni, niin se on aina huono. Kun se on semmoinen sopiva, niin se on hyvä. Se on. Ja miten tuo Jenkessä käynyt senkin jälkeen, niin siellä ne siivet on kasvaneet niin isoksi, että ne on siis mun mielestä ne on aivan liian suuria. Että semmoinen Jenkin kanan siipi, se on saman kokoinen kuin täällä on tuo kanan koipi suunnilleen. Että niistä on, ei se idea ole enää ihan niin hyvä. Mun mielestäni, että se pitää olla just tommonen niin kuin suuhun sopiva sellainen pieni. Kyllä mä se extra hotti on se, mutta siinä on paras maku ja se on se, niin kuin se on se yksinkertaisuudessaan, että se on hyvä. Täällä on ainakin asiantunteva yleisö. Ja ketkä oikeasti on syönyt niitä 26 vuotta nyt. Niin ne ainakin osaa niin kuin, on jonkinlaista perspektiiviä siihen, että minkälaisia ne pitäisi olla. Ja oli se hieno homma toi tamperelaisen, kun ajatellaan, että mikä homma tässä on niin kuin ollut, niin että se niin kuin vaan jatkuu ja jatkuu. Niin. Tosi hienoa.